Kun mä latasin tän pyssyn, niin mä fiksuna jätin tän tänne näin. Mä oon ihan joku tällainen oli. Tekeehän ne paskasta kiljua. Mitä me kuvataan tänään? Tehdään paskasta kiljua. En mä tiedä, se liittää, jolta voit ottaa kiljua. Siis teidän katsojista varmasti joku on yrittänyt kissan kuseen imppaamista tai jotain muut vastaavaa. Näkö sä katon meidän videon? Miten sä aliarvioit meidän katsojia? Mikä? Sun katsojat kattoo, kun sä syöt. Meillä on kaikkein... Teidän katsojat kattoo, kun te pilkitte, ettekä te saa edes kalaa. Mitä mä kyllä epäilen myös. Kuten muutkin. Varmasti on niinku feikki. Siellä on jotkut on epäillyt, mutta ei. Ei niin, että oltais feikattu. Niin, että me oikeesti saadaan kalaa, mutta ei vaan näytetä videoa. Jotkut epäilee myös sitä, että nää olis jotenkin käsikirjoitettuja, ettehän te voi oikeesti vittu tulla johonkin... Säkin luet kuorosanoja sieltä tuolle. Johonkin vitun hallille, ilman että teillä on mitään suunnitelmaa ja ruveta kuvaan videota. Me jotain keksitään. Kyllä me jotain keksitään. Eikö nää oo tietoisia? Niin, onks tuottaja tehnyt tietovisa? Siitä oli puhetta. Ei oo mistään tietovisasta ollut puhetta. Oli tavallaan puhetta, koska joku mainitsi sen. Niin. No, mitäs kuvataan? Tää kissankusen haistelu on South Parkista lähtenyt. No mut siis... Joo, se on fiktiosarja. Ei, mut ihmiset on sitä oikeesti kokeillut. Oot sä? Ene on kokeillut siellä putaanien timppaajien kanssa. Kuva on pelkästään Mikko. Miten me tänään kuvataan? Hei, mitäs kuvaa? Minkä avanto? Ei. Ei nyt jaksa. Hyvää kontenttia tulee. Mihin tulee? Jesse haistelee kissaa. Itse mä en muista mikä sen nimi oli. Me ei tee missään vaiheessa kiinni. Voit lopettaa. Siis mä olin täällä treenaamassa etsimässä kissankuseen liittyen internetistä juttuja ja te tulitte tähän kuvaamaan ympärille. Otaanko vessapaperit on? Onks me vessapaperit? Ei. Lähdetään nivalahan. Kuka saa heitettyä vessapaperirullan niin, että sit on vähän avattu? Tonne päätyy, mutta se heiton aikana aukeaa kaikkein vähiten. Miksi ei enää? No se on toinen kisa. Niin, kaksi kisaa. Kaksi niin. Ei epäile, tämän videon jälkeen ei epäile kukaan ton käsikirjoitettuja videoita. Lähdetäänkö käymään kaupassa? Koska ei, meillä ei ole tässä mitään. Arvaa mikä olis kova. No. Kesällä tuolla on toi tukki on ostettu, toihan on tollai... Mikäs tukki toi onkaan, että se heitetään veteen ja yritetään pysyä sen päällä. Onks toi sellainen? On. Ei ton päällä pysy kukaan. Ei pysy, kivekset. Kivekset menee kun niin. Eri puolille niin. Lumpsahtaa niin. Jalat. Ei kivekset. Mut sä oot nuorella kävelijä, vanha Heinolan sirkuksen. Olen. Niin. Mä oon kävellyt aikanaan, silloin kun Heinolla on kaksi vesitornia, niin sen väliin. Joo. No onko se nyt se torni? No katsotte, käydään kaupassa kyllä, sieltä jotain löytyy, millä videon saa tehdä. Varmasti löytyy. Onko kello rahaa? Ostetaanko jotain muuta? No katsotaan, miten, jos on auki tuo. Otetaan kaljanjuontikisa. Kaljanjuontikisa. Se on ihan vitun. Se olisi kiva. Niin olisi. Minne sä tää? Miksi sä otat housuja pois? Mitä mä otin aloittamassa tekemään? Mä olis siksi mä otan housuja. Tiedättekö te mitä te kaupassa hankitte? Ei, siellä on vaikka mitä. Miten sä AP sieltä meinaa tosta? En mä tiedä. Mennään tohon. Kyllä. Otetaanko se perope? Otetaan vaan. Et kuvaa tota sitten. Mahtavuutta, hyvä. Ei mitään, hyvä. Näin. Toihan oli siis niin sopittu juttu. Niin, sehän oli. 50 vaihto omistajaa.
No olihan se sovi. Olihan se sovi. Se niin kuin tuli tahallaan meidän videolla, niin kuin yritti nöyryyttää. Tällä se nosti. Tai no, tää on varmaan vähän huonoa mainosta, mutta ei kestänyt kauan. Tästä nämä ruuvit irtos täältä ja piti uudestaan laittaa. Ai, oh, joo, ja aivan paska. Mut miksi sä, se onkin noin halu, miksi sä olisit tällaista kallista? Ei ollut rahaa. Koiran frisbee. Tässä ei ole lihaville malleja. Eihän tää kiinni mahu mulle. Ei kai se tarkoitus kiinni. Eikä. Ei. Niin kummin päin? No kato, siinä on tälle ihan kädelle on tällainen. Oi niin. Se laitetaan paidan alle. Todella vaikuttava näin. Jos ne olis tuolla. Niin se, onks niillä kaikilla muillakin, ketkä oh, on, kävelee on. Näin? Siis toihan on sellainen. Oh. Toi on sellainen. Sitten joku käyttää lennolla. Ja sittenhän tää saa myös housun täytteeks laitettua niinku tää voi laittaa siis housu. Näyttää, että on. Siis mitä on? Näyttää, että on. Muistan, mulla oli Chicago Black Hawks Pipo ala-asteella, niin joku varasti sen kässän tunnin aikana sieltä hattu hyllyltä. Ja toihin tarroja. Niin. Tarroja joku kilpailu, niin. Niin. Mm. Setämies pilkit 2022, ykköspalkinto. Tsemppari. Ne tsemppari. Niin on rapallan uistimia, ne on parhaita uistimia. Ne on. On. On, on. Mikä tässä on idea? Padelia. Padelia. Tätä voitaisiin sitten Vierumäelle kokeilemaan. Eikö siellä ole padelia? On varmasti. Miten tää on näin kallis? No kun se on padelmailla. Ostakaa asekkaa. Asekkaa. 120 vaan. Tähän on tyhjä. Ei nyt ei oo paha. Mä luulin, että näissä on aina aseet mukaan. Ei oo kyllähän tohon nyt. Kyllä, no tähän nyt päästäis alta 10 minuuttia. Kyllä päästäis. Tonne kato. Tarvisko sähkö? Sorkkarata pikkasen väliin. Kyllä se aukeaa. Sä tarvit. Alle 10 minuuttia. Alle 10 minuuttia. Se aukeaa. Mentäis alle 10 minuuttia. Ette menis. Tämähän on ihan pelkkä. Ilman sähkötyön. Ilman sähkötyökalu. Jos vaan sorkkaraudan saadaan. Kyllä me päästäis. Voi merkata. Ei. Päästä. 10 minuutissa. 10 minuutissa. Panostakaa vähän joskus näihin videoihin. Mitä vittua? Oli kyllä loukka. Panostakaa. Itse syö jotain. Menee kauppaan ja ostaa jotain, mitä hyllyltä löytyy. Alennuksessa. Niin. Otetaan. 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 Onks tää kokonainen tää? Sitten tarvitaan sorkkaraa. Asekkaa. Siis mitä vittu? Joo, mutta siinä, niin siinä tulee kontsaa. Kontsaa tulee. Laitetaan sinne vielä joku aarre sisälle. Pitäisikö laittaa sinne ase sisälle? Tässä nää taseet on mun helvetin kalliit. Kato, tää on joku sähkönäyttö. Tässä. Jousi. 19. 19. Tällä näin lähdetään. Vai olisiko tää parempi? Hyvä, ettei otettu käyntä. Niinpä. Tää toimii hiili jollain hapoon. Onko ne näitä kato? Hei. Näitä. Näitä. Mun ne tarvii jotain ihan omia. Mitä täällä? Kuten, eikö? Otetaanko me hei, ammutaanko tarkkuun? Ammutaan tarkkuun. Niin, jätetään se kaappi. Eikö, kun otetaanhan me sekin mukaan. Aha. Saadaanhan me kontsaa. Noni. Kantakaa kahden. No itse, että pysyykö se? Se hajoaa. Pysyykö se? Pysy. Onks hallilla toi sorkkarauta? En, ei varmaan. Täytyy ostaa tästä. Painaa tonne kylkeen ihan kylkeen. Mikä tää? Siis sua ei vaan huvita. Tän leikkaat sitten pois. Kannas sä välillä. Joo. Paljon tarvitsee. Mulla on muuten Heinolan koulujen ennätys. Mä en usko, että ihan hirveä. Tollasten käsipyyhepapereiden suuhun laitos. Mika! Nyt jos toi kaappi aukee hyvin, niin. Vois olla, ettei näitä videoita tarvii enää tehäkään. Siirrytään ihan toiselle alalle. Niiden piti tehdä hapankorppuista haaste. Mä sanoin, että ne ei pysty kolmistaan syömään 3 kiloa hapankorppuja.
ja mitähän mä sanoin? No voin vaikka sanoa, että 200 euroa saa, jos pystyy. Ja ne kyllä kovia juttuja oli, että pystyy syömään, mutta ei ole vielä ottanut haastetta vastaan. Jesse on pyrrut tekemään kengännauhaa solta. Joo. Se hyvä, ettei menty viinakauppaan. Onko hyvät kengät? Kyllä se vanhat laitat. Se osti ne kainalolevittäjät tuot näin. Roskikseen! Niin. Eikö se ollut ehdät kengät? Ihan ehdät kengät. Siellä on jollekin hyvät kengät. Jesse on pyynnyt ne Kenborgin kengät. Syömämiehen kengät. Tähän tarvii jotain aseita. Ja sitten. Joo, poli. Mitäs tää auki? Oo, hyvä. Hyvä. Ei saa edes avaimella auki. Niin. Pitääks tää niinku tuoltakin aukasta? Ei, teette kyllä, ei. Maalataanko elokuvista sellaiset, että pitää olla kaksi? Joo. Yhtä, samaa, niin. Tuoppa se ase tänne. Ymmärsit sä, et sille ei ammuta ketään? Mitä? Vittu vaan myhäistä sieltä saa. Osu silmään. Kyllä pitää saada suojalla sitten. Joo, ei saa ampua. Ei kuulostanut niin kuin luotettavasti. Joo, ei saa ampua. Siis tämähän nyt ei, tämähän näyttää sellaiselta ihan, että tästä menee niin kuin nyrkillä läpi. Henri. Kokeile. Niin. En kokeile. Henri on lyönyt vesimeloninkin nyrkillä ajalla. Niin, niin kyllä se tällaisen. Niin. Mut se sieltä niinku pit... Mitä? Mitä se maksut? Elä oikeesti osoittanut. En. Kuulosti pahalta. Mitäs ne setämiehen tuolla rahat? Et osu tohon pulluttaan. Sehän lähtee, se on joku silmä. Ei, ei kato mä. Ei, tää on metallikuulia. Ei tällaisella kuulia uskalla. Kyllä mä oon. Noniin. Kimpo... Hei! Oota! Kimpo ensin tota veneeseen ja sit tohon mersuun. Ei, molempiin tulee reihin. Osi se johon. Kato! Tommonen lommo siihen tuli. No. Mitä siinä on takaa? Mitä sä valata? Ei. Toi pelottavaa. Niin, miksi tollasia myydään kaupungin? Ihan sairaan. Onko noihin mitään ikärajaa edes? Ei. Kaasina ei voi olla, että ei. En. Ei varmaan. Kuoli. Menikö? Menee ja ei oikein helähtämällä. Suoraan osuma tohon, niin menee läpi. Hoho! Tuntuu oikee tässä pulkassa semmoinen. Lommo siihen tulee. Ei suojalla asia, että tää tuolla tulla se lampu. No niin, laitaas tää. Kun siinä ei kuitenkaan niin paljon voimaa, että se tunkeutuu johonkin tonne, vaan se kimpoilee täällä ihan miten sattuu. Koht kello käymään. Työstämään. Normaalisti siinä kyllä pitää vähän niinku tiiätsä, ensin kokeilla muilla. Ensin pitäis kokeilla jollain muulla. Niin. Mut sit se 10 minuuttia otetaan kyllä vasta sitten, kun otetaan sorkkaralta käy. Niinku millä muulla? No esimerkiksi pudottamalla se. Niin. Eka käsivoimin, sit niin. Joku kevyempi laitos. Hyppimällä sen päällä. No eihän se nyt jumalauta sille tapahdu mitään. Ei niin, siksi tää me tehdään tää yhteistyössä vaeltajan kanssa. Niin. Mitä niin jos se menee, kun sä hyppäät siihen, niin se menee no jopa. Eihän se nyt vittu, tämä me... Se alkaa jo tämmöisellä, kun tän pistää tänne ja monottaa, niin se aukeaa. No. Tää on Antin yritys. Joo, anna se pieni. Antin yritys. Missä se pieni? Ei, sä otit sen jo. Eikä, se on jokainen valitsee aina. Valitsit. Ei, kun mä valitsin. Ton. Ei. Myönnä. Sä valitsit. Sormella. Niin, tälleen niin. Näin. Käsi. Jos toi aukee tollani. Joo, hyvä. Nyt sä saat sieltä sen. Painattomasti.
Ei. Sehän menee sun jalkaterästä lujemmin tuohon potkaan. Kasper ja Jesper ja Joonatan. Ja sieltä pitää niinku pystyä se ottamaan. Niin. Et miettiä, että siellä on pitkä. Ei jumala. No, onks mun vuoro? Menisikö tolla kuulla? Menisikö se tos läpi? Meni. Ai niin, mutta on siellä kahdella. Tämä on hyvä nähtävä. Ne aseet on edelleen tossa jumissa. Tuohan paskana, mä otan tän täältä pois ja nostan. No, kokeile. Joo. Sieltä potka. Mutka matka. Noin. Oli kyllä. Ei mennyt 10 minuuttia. Joo, seuraavassa videossa mennään nykäsemään toi pankkiautomaatti. Joo, joo. Miten se meni niin helposti? No kun me ollaan ammattilais. Niin. Niin. Tää maksoi 120. Niin. Toivottavasti. Joo. Toivottavasti katsotaan niin paljon. Ei, onks kuitti? Vie takas. Niin, vie kestänyt. Ei tää on hyvä. Ei tää kestänyt mitään. Ihan paska. Ammutaanko tarkkuutta? Ammutaan vaan. Mä otan vaan aseen käteen silloin, kun on niin kun... sotatila. Niin. Mm. Et se, niin, en mä pystyis, että... Mm. Ei tää... Niin. Sä ostit sitten ilman kivääritauluja. Ja meillä on pistooli. No mitä se? No eihän se, kun se on kivääri tai pistooli. Kai sä armeijan miehenä tiedät, että... Tiedätkö, kummi on kivääri niin. Pistooli? Ei. Mä pioneen. Mihin tää laitetaan? No eikö se siis 300... 300 metriä? Niin. Joo. Jos mä pientän siihen AP-sen pihaan. Älä ihan... Hyvä. Olis lisää ruoja. Aina laitetaan kaikki. Joo. Niin, jokainen laitetaan aina erikseen huuville sen sijaan, että niitä ripustetais. Joo. On kyllä vittu. On. Nyt on määrätieto. Hyvä. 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 Nyt on hyvä. Tämä on Mikan taulu, Henrin taulu, Antin taulu. Ja. Mä otan tämän päähän, kun mä katson, kun muut ampuu. Kyllä. Toi on hyvä kyllä. Niin, että yksi laukaus tästä, sit toinen. Vähän niin kuin, että sä meet sitä hosvaa kohti. Niin. Ei. Ensin ammutaan tästä, ohi. Joo, sitten kävellään. Mennään tähän, ammutaan tästä, ohi. Ja sitten tästä. Joo. Tästä mennään, ammutaan, ohi. Mun mielestä pitää saapua 3 laukausta jokaisesta. Pam, pam, pam. Sitten seuraavalle. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Tuli vapa. Se ne juoksee. Joo, mietin nyt tässä tilanne päällä. Eihän tässä, ei tämä mikään etenemis. On. Tilanne on päällä. Eikö tässä ammutaan rauhakseen? 10 sekuntia aikaa. Kauan, hei, niin. Otetaan joku aika. 15 sekuntia aikaa suorittaa kaikki 3. No, ei, sun vuoro meni. Mä laitan, joo. Pistäkää aika. Se meni varmasti. Aika. Eikö mä sanonkin tuli vapaa? Elikkä, ootko valmiina? Joo. Tuli vapaa! Kimpas mua itteäni päin. Antti on mua 2 kertaa. En mä tarvi enempää. Se ei uppoo nyt tänne. Kyllä se uppoo, kun tohon on osunut ja tohon on osunut. Mitä ainoa armeijan käynyt? Onks mun vuoro? Oh. Mihin osu? Siis, no, ilmeisesti tähän vaneri on joka tähän tapauksessa. Tähän osu joku. Eli 0 pistettä. 0 pistettä. Ootko valmiina? En. Nyt on. Tuli vapaa. Kymmenen sekkaa mennyt.
ei tuu joka kerta. Hei, sama juttu kävi muuten minullakin varmaan. Sen näki sinne joku yksä. Eikö sun yksää? Kato, ei tullut. Niin. Ei tullut. Joo. Mitä tuolta alkoi tuolta? Niin. No. Antti on laittanut ne kuulat tietysti väärinpäin sinne. Hei, me joudutaan kaikki ottaa uudestaan. No. Kun mä latasin tän pyssyn, niin mä fiksuna jätin tän tänne näin. Mikä työntää näitä pateja. Joo, niin, no niin. Me joudutaan ottaa kaikki uudestaan. No niin. Mä tämän paskatousun. Sille, että se oikein puoskahtaa. Hyvä, vääntyy. Ihan selvästi. Et tarvii pahvia. Kokeile hän ei saa. En mä kokeile. En mäkään usko, että sitä niinku näin. Mut sit niinku näin. Eikös ne vääntä jostain tää? Kokeile se. Mistä ne vääntä? Joo. Jotenkin niillä on se jalkoja. Kives pitää olla siitä. Oota, mä lasken alas. Saitko oikeesti pyyhittyä? Sain. Mä paskasin vaan sen verran. On. Täältä. On niin liukkaat housut, onks meillä pendausvarkkuja? Muistatko? En muista. Ne vääntyy vähän. Eikö vääntynyt? No. Oikein lämpeni tuo raami. Ois pitun raju, kun vähän saa lappa tuon reitsin. Vääntyykö se vähän se? Joo. Ai pystytkö seiso? Just. Joo, mä... Hei! Pystyn. No vitu. Mä niin näen, kun sulle jäät noista sohmi tohon alle ja sä koko painon meet siihen päälle. Ai jumala. Oi, taipu vähän. Eli jokainen tölkki täytyy pudottaa. Se, että kuinka monta ammustulla menee ja kuinka paljon aikaa. Joo. Niin. Silloin palkitaan sekä tarkkuudesta että nopeudesta. Eli tästä yksi, tosta yksi ja... Siis tästä täytyy pudottaa yksi ennen kuin saat tonne siirtyä. Saat saampua siitäkin ne kaikki samat. Okei, että se kaksi paikkaa. Joo. Tuli vapaa! Ne menee läpi vaan. Yes! Ei, otetaan alusta. Eihän tuo, kun ne menee läpi. Sulla on vasta kaksi pudota. Ai jaa! Joo, ja mä laitan kellonkin jo pois. Ei, otetaan alusta. Eihän tästä ole mitään järkeä, kun ne menee läpi. Meneekö ne oikeesti läpi? Joo. Se menee läpi. Mitä vittua? Tää on täynnä reikiä. Yksikään mennyt ohi. No mut kuuleehan se sit äänestä, että se osuu. Niin mut ei se mitään. Se on oma moka, jos se menee läpi. Se niin, vaan pitää pippua. Niin, se pitää osua sen verran tohon yläreunaan, niin, että se joo. On paksumpi kohta. Selkeästi hyvin suunniteltu kilpailut, kun muuttunut. No mut tälleenhän nää nuoret lajit elää nopeasti. Sääntöjä muutetaan ihan leikki. Tuli vapaa! Vittu vaan hyvälle! Eli 9 sekuntia. 9 sekuntia ja pari kutsua. 5. Ei ku 6 kutsua. 6 niinkö? Mahdollisimman vähän pitkälti. Joo. Antti on kyllä ampunut eniten. Sehän on saanut. Mä en ole ampunut vieläkään yhtään kutia. Tuli vapaa. Ai niin, mitä mun piti tehdä? Ampunut tölkkejä. 9 patia mennyt. Okei. 11. 18,5 sekuntia. Ja 11 patia. Ai se vittu vittu! Mä olin sinne reunalle, että se putoaa. Ei, se oli sullekin asetettu reuna. Sä haakan. Tuo oli ihan reunalle asetettu. Nää on ihan reunalla nyt. Niitä mä vielä sulle siirsin vielä reunemmaksi tätäkin, että se varmasti putoaa. Mä laitoin näin sen sulle. Nää on nyt niin reunalla sitten. Ei oo, mä... Ei tää menee kyllä, kun Antilta taas tulee. Ilman kun Antti kävi siirtelee, vittu meikälä ampuu vaan tölkistä läpi koko ajan saatana.
Niin. Ja niin. Se kantti laittaa muillekin mahdollisimman eteen. Niin. Ja sitten joutaan puhua monta laukasta. Mä tiedän, kun ne on noin vihaisiakin, ne. Ne ei tiedä aseen käsittelystä yhtään, mitä armeijat jäi kesken aikanaan niille. Onko kaikki valmiina? Ei. Mit, oliko sulla ase valmiina näin? Oli. Onko kaikki valmiina? Oh. Tuli papa. Mitä? Mihin ne meni? Joo, mä yritin tota ja sitten tota. No vittu, hyvähän se on, kun siirsit nuo tölkit tohon etulaitaan, muut tulitti perkele. Ei se, se on vaan tää vaan. Mäkin tulitin niin paljon, että Mika varmaan ampui äsken niistä mun vanhoista reis läpi. Niin, mutta... kaikki kiitos ja kunnia Karjala-brigaadille sinne Vekaralle terveissä vaan. Joo, näkyy kyllä. Se näkyy heti. Mitä Antti valehtelee? Et se on merenneito. Merenneito? Niin. Se on suorittanut kuulemma merenneitomerkit. Onks sulla oikeesti ollut? Oh. Eihän oo. On. Uimatestis piti tehdä kaikkea sukellusjuttuja, puida laiturit toisesta toiseen. Siis arvejaisesti. Laituri? Niin. Mihin ne osu? Kokeile tuo. Ei ne osu. Yksi piti puottaa tästä. Sitten sä siirtyy. Joo. Tätä on purunut 8. Mä en ymmärrä. 9. Sillä menee. Siitä. Kato. Miten toi ei puto? Ei tule pari. Te olette tuhannut tästä kaikki kaasut, niin mullahan ne putoaa jo, nehän ei edes mennyt ei, tonne asti. No vaihan uusi patrulla. Ei, sitten se selitys taas ei enää toimi. No, mitä sit on? Mika hävis nyt. No joo, otan vaan. Niin, en mä mun mielestä kyllä hävin. Mika voitti. Mun mielestä mä voitin. Tää on mut eniten. Niin, joo, niin, joo. Niin, kyllä. Sain tuhlattua. Onneksi olkoon. Kiitti, tää on kyllä merkitys. Koska jos mä olisin vihollinen tuossa, niin mä toivoisin, että mua ampuu semmonen, joka ampuu mahdollisimman vähän. Niin, se eikä osu... semmonen, joka ampuu mua niin. 60 kertaa, että mä haavoitun niin. Tosi pahasti. Niin. Enkä tipaha. Niin. Mika voitti. Mika on vaarallisin aseenkäsittelijä tässä. Kyllä, nytkin. Suomenna mä luen se suomen. Joo. Le codenne carte se. Kun olet lipastanut tämän patruunan tuonne. Est eco frais bleu. Joo. Christ le père le bleu. Mikä? Carille Preleve. Joo, kiristä tämä, että se puhkaisee ton kalvon tosta. Joo. Joo. Cartos porno à partir. Joo, kun olet katsonut pornoa. Ars vis arms vos parlez. Joo. Kädet vakaana. Joo, replika mait fida matset. Koska se voi podcasta. Noni. Eli... Eli ihan selvä ohje. Mieti, meidän nuoruudessa oli vain imukuppipyssy. Mm-hmm. Ja jousipyssyjä. Niin. Mut niissäkin oli imukuppit. Mm. Nyt on tämmösiä tappovehkejä. Mitä? Sanoisin, että sä meet lutkaksi. Joo. Heittekö lutkua ikinä? Joo. Kuka teistä tekisi kovimman lutkun? Millä ampuisi pisimmälle? Henkka kuulemma. Hei! Ei lutkuta! Jää ensi kesänä, mutta tota, koiran putkilla näitä... Mä en jää, mutta koiran. Minkälaisen laji upseereita sä oot? Mulkuin. Niin sä oot spolle, niin sä ammut omia. Niin. Sitä varten ja sen takia kolle, että sitten kun niin. On syttysota, niin ne ampuu omia. Mm, ja sen takia mä oon teidän karkkuheiden kanssa ystävystynyt tällä jo etukäteen. Mm. Niin. Jos sota syttyy, olisiko Jesse niin kuin meidän esimies? Ei, kun se olisi silleen, kun me mentäis kato hakemaan varusteita, niin sitten jos me alettais jotain venkoilemaan, niin se ampuisi. Jos mä lähden tästä päälle, en mä lähden näin huonolla saappaalla. Mut on näin sentään vähän niin kuin osoittaa tuonne ylöspäin. Niin.
Tää on ihan paska vittu, ei tällä tee hevo. Osuit pojalla. No en niin. Et sä osunut mihin? Osui sentään tauluun noin lähellä. Siis tähän pahviin, ei se nyt vielä... Pikkasen se, kato pienelle alueelle, niin on ollut tossa, siirretään se oikealle kohdalle, niin 64 pistettä. Siinä on jo hyvä rypäs, mutta väärässä paikassa. On kova. Oli kovua. Henkalhan ei mitään rypästä ois tullut. Ei kun on, mutta se on täällä helvetin ylhäällä. Ei, no Henkka ampui niin. Huonosti. No mä ammuin sieltä oikein se pahviin. Henkka ampui kyllä tosi huonosti. Hei, kattokaa, yksi on kympissä. Yksi on kympis sitten, että ei paini. Meinaatko, tähtäätkö tarkoituksella tänne ylös? Meinaatko, että se tippuu tuolla matkalla? En. Kyllä mä tähtään tänne. No mut joka tapauksessa taas nähdään. Kiitos Pekaranjärve. Ootas nyt, kun mä pääsen nyt, kato, mähän oon vasta aloittanut. Mä täräytän nyt kaikki tohon mustalle. Joo. No niin, nyt. Onks yksikään osunut? On! No hyvin on osunut, itse asiassa taitaa olla ihan voittaja-ainesta. Hyvin on osunut. Seittemäntoista plus kahdeksan. 25. Ihan vitu hyvä rypäs. Taas kymppi tonne ja tonne noin. 72. Taas kympä ja sitten tohon noin. Mut hyviä ryppäitä kaikki sai. Sodassahan kannattaa aina haavoittaa, koska niin. Se sitoo muita joukkoja. Paitsi että venäläisiä ei sido, koska ne ei ota haavoittuneita mukaan. Niin, sepä se. Mutta niin noin pääsääntöisesti niin joku pikku miinakin, niin se, jos se vahingoittaa tai muutama äijää siinä, se sitä on hirveästi porukkaa pois siitä, jos kyllä. Kun vie sitä joukko sitä tapaa. Sen takia mekin ammutaan vaan tommosella. Se vaan sattuu paljon, mutta ei tapahdu. Niin. Mähän kävin muuten edustamassa viime viikonloppuun setämiehiä. Niin, ja sä kävit. Joonakselle ja Kristalle terveisiä. Miks et ollut mukana? Siitähän olisi voinut tehdä kasvinen, että mies, joka ei osaa sanoa ei. Et jos on jotain synttärikemmoja, niin pyytäkää Henriä. Miksi ei Antti muuten lähti? Ne. Mulla oli muuta tekemistä, ei mulla ole aikaa. Ei, mua ei tahota synttäreille mihinkään. Ai niin, kutsua. Oliko siinä erikseen maininta, että Antti ei mieleen? Joo, että Antti ei mieleen. Antti maini on siirinyt. Okei, moni. Oletko sä käyttänyt tuon pesussa? Oon. Mä en oo kertaan saa vielä pesty. Mä haluan, että tää kuuluu. On tää kerran. Eikä on. Tää on pesty varmaan useamman. Tätä ei oo pesty. Eikä pesty. Et oo kääntänyt, kun oot pesty. Niin jos pesen, niin kannattaa kääntää. Muuten käy noin. Sulla on kyllä, onks sulta käynyt tää pesussa? Ja noin hyvänä säilyy. Vitsi on laadukkaita huppaheitteen myynnissä. Niin no. Näin siis. Tuottajalle vaan tuota viestiä. Tästä näkee sen jutun. Että kun mä pesen ite vaatteen, niin. Enkä tiedä kaikkia niin. Kikkoa, niin. Mutta Antin äiti taas, niin se niin. Osaa laittaa tänne. Ja ripustaa kuivaa. Ja niin. Eikö sen takia Mikallakin on niin hyvä? Joo, kun Antin äiti. Joo. Ei mitään. Perutila. Ei mitään. Ei mitään. Ei. Ikinä. Ei perutila. Mitään, eikä mihinkään. Ihan vitu hyvä video. Tuliko? Tuli. Ihan vitu. Mutta siitä niin kuin, ei mihinkään. Ei ikinä. Ei mihinkään. Kenestä? Kenestäkään.